tätä video katot omalla vastuulla. Jos et tykkää kilpasyömisestä, vaihta johonkin muualle. Mutta loput miljoonat seuraajat, kuka tykkää, tämä video on just teille, koska me ollaan tultu Grill & Chill-festivaalille tähän Nokialle. Ja täällä sitten järjestetään, alun perin oli SM-kisat, mutta siihen muuttuisikin MM-kisoiksi. Lärvisen Lerssi MM-kisat. Syötän 10 minuutissa niin monta Lärvisen Lerssi makkara kuvaa pystyt. Jonttu on pistänyt pikkasen kättä taskuun, lennottanut Jenkestä asti tänne porukka, oikein maailman kuuluisat kilpasyöjät. Suomalaisista vastassa on Niko Korpi ja tietenkin Suomen ykkössyöjä Jesse Pynnönen. Myös minä olen siellä kisassa virolainen, eli kansainväliset kisat kuitenkin. Mennään nyt katsomaan, minkälainen meininki täällä on, ja sitten jatketaan syömisessä. Siellä on oikein meidän syöjäkin, Niko Korpi, itse tekemässä ruokaa. Hello. Hello. Are you in a good shape? Yes. How many sausages? At least 38. At least 38. Yeah, gotta break the record. How much? Over 40 at least. Okay. I think 39. Over 40. Okay. yeah, as long as everyone breaks the previous record, I think that's pretty good. Yeah. Yeah, it's good. I tasted it. It's really good. You already tasted? Yeah, I could show you. Let me, It was like 2 days ago maybe. No, that was an hour ago. Oh, okay. Okay, here's that's one sausage. 6 seconds. Oh shit. I hope you're ready. Oh. Mitä on mennyt? Hyvin. Täällä on eilen oli pikku vesisadetta, niin oli vähän väkeä, mutta nyt näyttää ihan full mayhemiltä ja se johtuu teistä, Gunnar. Hei, nyt ollaan aika kovan äärellä tässä tunnin päästä. Ai saatan, mä itsekin ihan jännittää, mä edes kilpailen. Niin, ja mua on kyllä jännittää jo. Joo, hyvä. Tuossa aika kovia jätkiä tuotu nyt Jenkeistä haastaa. Sä oot pistänyt kättä taskuun. Joo, kättä taskuun ja sanotaan, että nyt saadaan hyvä show. I try to get a pace, as opposed to, swallowing the first one as fast as humanly possible. Yeah. I prefer to find kind of a pace. I might slow down from that pace, but I don't go personally full speed. Yeah. Because then what happens is after like a minute or two, then I dip really quick. Yeah. So I'd rather go slower and kind of maintain that rhythm. I don't know that that's the right answer, but that's what I do. How I became better is I took one thing from that person, maybe none from here, maybe 2 from here. Yeah. And then I when I practiced, I found what actually worked for me. Okay. Because I'm a person who clears the food from my throat. So like when you eat normally, you put food in your mouth, swallow, Yeah. then put more food in your mouth. There are eaters like Joey Chestnut, the hot dog champion. Yeah. He can push food in the front and have food in the back. So as he pushes food in, it's pushing the food down his throat. That's very scary to me. It's a better Crazy. technique, but I'm not that person. So I have to clear every time. If I'm putting food in my mouth, that means I already swallowed. Yeah. So I have open mouth. Yeah. Whereas he doesn't care. He just jams the food in as fast as he can, and there's already food in the back half. Oh. And he has to overcome that choking feeling. Yeah. So it's quicker and better, but like Wow. I'm not that person. No niin. Mitä mennyt? Jännittää. Ihan helvetin rankka päivä ollut tänään jo. Varmaan joku 800 hampparia tehnyt. Ei nyt ehkä ihan niin paljon. 600 varmaan tehty. Ihan käsittämätöntä. No mutta miten treenit mennyt muuten? En ole nyt treenannut. Milloinhan mä keskiviikkona vedin vesitankkauksen, mutta muuten en ole tällä reissulla. No olet ainakin levännyt hyvin sit. No joo. En tiedä, saa nähdä. Tänään on pystynyt ainakin paastoamaan. Wayne näytti mulle esimerkki, miten vetetään yksi makkara. Siinä meni alle 6 sekuntia. Aha, Se Lersi. puristi suuhun nielas. Okei. Siinä oli. Saa nähdä millainen taktiikka itsellä on. Että kyllä nyt on niin kova taso, että on kyllä siistiä. On todella siistiä. Kohta alkaa. Laitetaan kamerat pystyyn ja sitten alkaa.
Porukka on vaan tullut vaan lisää. Jännittääks vai? Jännittää ihan helvetistä. Jännittää. Eikö se ole jännittää? No kyllä mulla vähän jännittää, mutta ei kauheasti. Semmonen pieni, mutta sopiva. Joo. Kiva. Mulla on taas ihan jäätävä jännitys alkaa. Joo, Tuolla Tassi vessa on lähellä. niin. Siinä on onneksi majamajat ihan tuossa kulman takana. Mä kävin kans, miettisin, että mä käyn niinku kakkosella, mutta kun siellä on jono, mä kai mä 10 minuuttia kestää. Voi olla, ettei kestää. Sitten tuo oman mausteensa siihen videoon sitten, jos ei kestä. Siinä olisi muutama ihmistä katsomassa samaan aikaan. Tervetuloa lavalle Wayne Wonder, Altinho, New York. Wayne, I have one question to you. How have you prepared for this competition? What's the key? I eat every day. Is it that simple? Yeah. And eat fast. Nice. Hei, kyllä. Kiitos! Seuraava kilpailija radalle 2. Moni voisi puhua altavastaajasta, mutta onkohan sittenkään altavastaaja? Nälkäinen, vaarallinen, aina valmis yllättämään. Tervetuloa Gunnar Gimbutas! No niin. Gunnar, kerros millä taktiikalla, millä asenteella muun muassa nämä jenkit kaatuu tänään? No mä syön 2 kertaa päivässä, niin kai se riittää siihen. On tää jotenkin helppoa. Mitä mä en oo tajunnut tällaista ollenkaan? Onko siinä mitään muut lääkettä? No, voit sä 3 kertaa syödä, niin Siinäpä se. Ei muuta kuin onnea kisaa. kiitos. Kauan odotettu Jesse Pynnönen! Sä oot melkein yhtä iso kuin minä. Nyt Jesse, kysytään heti ensimmäiseksi, että mikä on nyt se taktiikka? Sä katsot, tässä on 6 jamppaa sun edessä. Aika nälkäisen näköisiä, varsinkin toi mokanen. Millä eväillä sä meinaat tää homma hoitaa? No jos joku meistä suomalaisista ei voita, niin se on myös teidän syytä. Ensisijaisesti teidän syytä. Meillä on nälkä, meillä on tahto voittaa, niin toivottavasti yleisöllä on tahto, että joku suomalaisista voittaa. Onko näin? Hei, toi ei nyt ihan riitä, hei kansa. Onko näin? Suomalainen voittaa! Nyt näytätte sen kisan aikana, siitä onneen se kisaan. Okay, are you ready? The competition starts. 3, 2, 1, now! Ja sit mennään! Siinä on 50 makkaraa eka pellillä ihan alkupaloiksi ja sit pääruoksi tulee seuraavat, jos alkuruoka menee turhan nopeasti. 15 sekkaa mennyt, eikä tunnu missään. Jokainen tee jotain. Jesse luuppoo erittäin hyvin. I think the Bob is leading right now. Oikein hyvältä näyttää. Kannustusta ihmiset, kannustusta! Aika hyvällä sykkeellä mennään. Tässä näkee ihmisillä on vähän erilaisia taktiikoita, mutta se päätaktiikka on se, että ne menee suuhun ne lerssit. Ja tää on semmonen kilpailu, että tässä ei oteta kummelityylisesti haastattelua 15 kilometrin krouvista, että miten matka on edennyt. Tai jos otetaan, niin ei hirveästi vastauksia tuu, kaveilla turpataan aina makkaraa. Minuutti 30 mennyt.
Hei, kannustusta ihmiset, ei tää tällä mene niin kuin Jesse sanoi. Jos te haluatte, että Suomi poika voittaa, niin nyt pitää huutaa. Kaksi minuuttia alkaa olla täynnä. Jenkkipoilla alkaa olla ensimmäinen rivi syöty. Näkisin, että Wayne on aika hyvässä tahdissa reunassa. Toista riviä mennään jo, onko jopa kolmas jo. Erittäin hyvä tahti. Mokanen, hei, tee jotain. Joo, sä olet varmaan puhelun kotiin ja kerrot, että ei hiskaa täällä näin. Jesse alkaa olla kohta, ei ole vielä puolessa välissä pelti, mutta aika lähellä ollaan. Puhutaan siis 25. makkarasta silloin. 3 minuutin Crowi lähestyy just. Ja nyt meillä on 3 minuuttia täynnä. 3 minutes gone. Nathan on painanut ensimmäisen kerroksen naamaa, näyttää erittäin hyvältä. Eli siellä kaavalee kohta 25 makkaraa tai 20 makkaraa ainakin mennyt. Ja muistatte ihmiset seuraavan, kun menette kavereiden kanssa mökille ja on vähän grillimakkaraa, niin näin se syödään eikä aleta maistelemaan, Herran Jumala. Wayne on erittäin hyvässä tahdissa tää reunassa. Ja Bob painaa. Bob on erittäin hyvä. Bobilla on pelti kohta tyhjä. I think Bob is leading right now. No, no. 4 minuuttia täynnä, 4 minutes go. Ja sitten hei, avustajat, kun alkaa pelit tyhjemään, ne alkaa valmiina täyttämään. Lärvinen, sä voit lähteä nyt takamatkalta, niin sä voitat vieläkin. Mokanen, toi on säälittävää. Säälittää kaverit, ois se hyvää lerssiä, tiedätkö, hyvää makkaraa, kun pitäis syödä lerssiä. Lerssiä ei vielä paskita soossia. Ja silloin Wayne alkaa olla aika valmiina eka pelikkaa, sama Bobilla. I think Bob and Wayne are leading right now. Jessellä on semmonen, sanoisin 15 makkaraa eka peltiä jäljellä. Hei, kannustusta ihmiset, ei nää Suomi-pojat voita hiljaisuudessa. Ja Mokanen on tullut mökille. Five minutes gone. Puolessa välissä mennään. Puolessa välissä mennään. Nikki Eats on semmonen, sanotaan 20 pakkaraa pellillä, 30 takana luulisin. Ehkä pikkasen yli 20 siinä vielä. Bob on kohta valmis. Ja sitten avustajat valmiina, kun siellä alkaa Wayne ja Bob alkaa tyhjenee pellit, niin sitten lisää sinne. Ja 6 minuuttia täyttyy. 6 minutes gone left, 4 minutes left, 4 minutes left. Ja sitten ihmiset, kun loppu lähestyy, niin huuto kovenee, huuto kovenee. Nyt tää vaatii... Ei se Risto Ulmalakaan saatana loppukiriin vetänyt ilman kansan kannustusta. Tai se nyt ei vetänyt sitä muutenkaan. And Wayne is having 8 sausages left. Wayneilla 8 makkaraa jäljellä, 42 syöty. 6,5 minuuttia mennyt.
Nyt on kaverilla nälkä. And Bob has 3 sausages left. 3 makkaraa. Siellä on 47 vaan vedetty. 7 minuuttia täynnä ihan just. 7 minutes gone. 3 minutes left. 3 minutes. Nathan has, I think he has eaten 35 sausages. Mokane, tee jotain. Meillä on 6 makkaraa jäljellä ekaa peltiin. 6 makkaraa enää. Lerssiä. Lärvin on tarkkana. Bobilla 5 lerssiä jäljellä. Nyt alkaa vähän hidastua jätki. Nyt kannustut vikat 2 minuuttia lähtee. Viimeiset 2 minuuttia. Jessellä kiihtyy kun muut hidastuu. Nyt aletaan ottaa kavereita selkä vastaan. Selkä edellä kiinni. Kaksi minuuttia vajaa enää. Nathanilla on 10 makkaraa tossa vielä. 40 on ihan just mennyt. Mokasella on vähän enemmän ekassa pelissä jäljellä. Bobille lisää makkaraa. Bobilla on 50 täynnä. Ei toi nyt niinku huono ole. Come on Jesse. Wayneilla on 3 jäljellä. Forty-seven sausages eaten. Wayne painaa hyvää vauhtia kanssa. Ja viimeinen minuutti käynnistyy nyt hei! Täyttä huutoa viimeinen minuutti! Forty seconds left! 40 seconds left! Thirty seconds left! 30 seconds! Wayne on 2 jäljellä. Wayne has 2 left. 20 seconds. Kunnon huuto päälle. Vikat 20 sekuntia hei. Nyt kunnon huuto. Ja Bobilla on kiulu tyhjä. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hands up. No siinä. Antakaa raikuvat aplodit kaikille kilpailijoille, hei huikeeta! Nyt aletaan laskemaan, aivan huikeeta! Aivan huikeeta! Hyvä Mokanen, sulla on saman verran kuin lähtiessä. Niillä 50 makkaraa syöty, hei annetaan aplodit. 50 sausages. Kova kaveri. Gunnarilla 43 makkaraa syöty, aplodit 10 minuutissa. Ja siellä Nigri Eats 39 makkaraa, ei huono sekään. Kaikki menee vanha enkään 37 yli. Ja sit meillä on Bob. Then we have Bob. Ja nyt meillä on hei Bobin virallinen tulos. Joudutte käyttää vähän maalikameran kuvaa, koska kaveri näytti semmos naamaa. Bob! 60 lerssiä naaman. 16 Bob! Aika noin 10 minuutissa. Jumalauta, nopealla matikalla 6 per minuutti. 1,5 pakettia. Mutta hei, nyt tarkkana. Meillä on Bob. Bob is leading right now.
Bob has 60 sausages, mutta meillä on tarkastettu vielä Mokasen makkaroita. Nyt tarkkana. Crazy. Mokana on ottanut Fajalle osan makkaroista. Hei nyt. Paljon Mokasen tulos? Ei tulosta, yliastuttu. Yliastuttu. Mika Mokana, annetaan hei Mikalle isot aplodit. Mies heittäytyy, uskaltaa tulla kilpailemaan. Näin kovia jätkiä seuraa. Huikeeta. Loistavaa. Eli 15 oli tulos. Ja jos joku haluat tietää, niin 15 makkana on sekin aika kova 10 minuutissa. Aika kova. Aika kova. Hyvä Mika. Terve on Nathan. Nathanilla 44. 44 sausages. Yes, almost 100. It's a really tough. It's a really good result. Erittäin hyvä tulos. Siinä oli. Mitä meni? Sitten meillä on Jesse Kynnönen. Ihan tyytyväinen omaan. Erittäin hankala kaveri Ne laskea. kuoret oli vaikeita. Eikö ollut? Ja tarjotin näyttää semmosen 2-vuotiaan. Hyvin meni. Kyllä. Sieltä Jesse, makkaran hankkiin. menikö odotuksen mukaan? Ja Jonon ensimmäinen, hän tietenkin syö sen 50. Kädet täyteen. Sanoin, että yli 40 haluun, sanoin, että yli 40 haluun syödä ja 43. Niin kuin eka kertaa makkaroit kilpaa, niin mä yritin syödä 2 samaan aikaan, mutta olisi varmaan just pitänyt katkaista, niin kuin tuossa äsken puhuttiin. Mitäs meinaat, kun Koopi veti 60 ja mun mielestä se niin ei hitastunut kauheasti tahtia. No ei tää siis niinku, ja varmaan niinku Bobio ei se edes varmaan yrittänyt ihan täysin enää silleen, että... Se näyttikin, se on ihan niinku rauhallisesti. No se on niinku... Itse tykkään, että mä tykkään liikkua, mutta todellisuushan on se, että sen pitäisi olla vaan niinku toistettava se syöminen. Nyt mulla niinku tuntuu, että kävi silleen, että se oli vaan sellaista sekoilua, mutta... Ei, jätkä on siis ihan selkeästi huippukunnossa, että näkyy, että on treenannut. Joo, siis mä toivoisin, että mulla olisi 30 mennyt, mutta meni 43 ja on se niinku paljon enemmän kuin ajattelin. Niin ja siis nyt oli ihan tajuton kisa, Joo. siis niinku tasoltaan. Ennätys tähän asti oli 37, kaikki söi sen yli. Kyllä, joo, aika kova. Ja siis niinku just se, että Gunnari olisi kyllä voittanut siinä, jos mä en olisi ottanut Chipmunkia. Toki Gunnarikin otti varmasti jonkun verran, mutta Joo. mä kyllä vedin ihan överiksi, niin olisit varmaan voittanut sillä. No mä veikkaan, mä yhden ehkä olisin saanut. Joo. Vielä. Siis joo, varmaan, niin yhden olisi kyllä tunkenut vielä. Mutta no, se oli mitä oli, mutta en tehnyt. Niin, no se on se joku, silleen mulla on kuitenkin vähän ehkä syömiskilpailuista kokemusta, missä kaikki vetää niin täysiä. Joo. Ja säkin oot ollut syömiskisoissa, missä ihmiset ehkä vähän niinku fiilistelee eikä niinku yritä, Joo. ne ei ota niin tosissaan. Kyllä. Mutta oli kyllä tosi hyvä skapa ja hienosti järjestetty ja Joo. mulla on vieläkin siis täällä Ja poskessa ihmiset matkanaa. tässä vielä. Joo, mä tykkään. Siis vähän samanlainen jännitys tulee kuin voimamieskisoissa. Niin, kun jengi oikeesti niinku yrittää, niin siinä tulee fiilistä. Kyllä, ja mä tykkään semmosesta jännityksestä, niin mun mielestä on kiva. Jep. You ate 60 Yeah. and you eat like normal, like you didn't go fast or something and you No, I just try to find rhythm. a rhythm, and like you can't swallow a whole sausage. Yeah. So I tried to find the biggest amount I could comfortably swallow, and I tried to recreate it. I messed up the first like 2 or 3 minutes. At one point I stopped early on because I was just choking in my mouth. Yeah. So I had to change my technique. I found something that kind of worked, and then I was able to pick up the pace again. Yeah. Not like all out like we were talking earlier, but just hit that steady over and And over. I was trying to do also like you said, try to calm down and just eat. Right. And it worked for me. Good. I was thinking like maybe I can eat 30 and I eat 43. It was like wow. So what was your best Before 21. Doubled it. Yeah, that's what I was saying. So it's great, and not that that's the key, but now you're up here, and now you can build on it. You know what I mean? You can just keep building. Thank you. Oh, thank you. It was very pleasant to meet you. Oh, nice to meet you. Yeah. And we'll keep in touch on socials. Yeah, of course. Okay. Thank you. Yeah. You are going to wash your hands? No? Yeah, I still have to wash my hands. It's all grease. Okay. But You are still eating? I've been talking all the time with the people, so I haven't had the time to chew. Ja sä menet vaan takaisin töihin. Mä lähden töihin. Paistajille. Persauki, se on pakko painaa. Joo, paistajille töihin.
Kiitos Niko. Ei mitään. Kiitos Gunnar. Huikea show saatiin. Kiitos kutsusta. Ihan helvetin kovaa. Kiva kun tulitte. Tässä näettekö te paljon ihmisiä siinä? Joo, ihan Oli sikana. saatana. Vittu, mitä tuli siinä, kun Jesse tuli nousi kehään, niin tuli oikein kylmät väreet. Älä. Sillä se Joo, oli ihan joo. helvetin Tehtiin show äijässä. Kyllä. Sitä se nälkäinen kansa janosi. Ja nyt se sitä sai. Joku voi laittaa samanlaisen show pystyyn Suomessa. Niin. Siinä olit Lärvisen Lerssi syömiskisat. Tein oma ennätyksen. Aikaisemmin oli, en tarkkaan muista ennätystä, mutta viimeisissä kisoissa mä olisin 21. Tavoitte oli tänään, että tulisi 30 täyteen, mutta tuli 43. Mun mielestä meni aika hyvin. Voittaja Bobby söi 60. Kakkoseksi taisi tulla Wayne, söi 50, vissi sai kuitenkin täyteen. Kolmas sija oli 43 Neitti ja minä ja Jesse Pynnönen sitten jaettiin 4. sijaa. Mun mielestä oli tosi kiva samanlaisen jännitys ja saatiin sieltä niinku voimaa myös kisoissa. Et jännitys oli sama, vaikka laji olikin ihan erilainen. Kiitos Jontulle, tarjosi mulle vielä jäätelöt siitä matkan varrella. Otin heti 2. Ja täytyy sanoa, että ei ole yhtä semmoista tuntumaa, että olisi maha kauheasti täynnä. Vois kuvitella, että jos olet 43 makkara syönyt ja sinne monta lasi vettä, niin että olisi maha täynnä, niin siis on se täynnä, mutta tuntumaan semmoinen, että mahtuisi vaikka kuinka paljon vielä. Että se 50 olisi mennyt helposti, jos olisi ollut niinku riittävästi aikaa, että se tahti kyllä hitastui tosi paljon, mutta on siinä treenistä hyöty ollut. Toivottavasti Jonttu järjestää ensi vuonnakin samanlaiset kisat. Joo, siellä lataa. Toivottavasti Jonttu järjestää ensi vuonnakin samanlaiset kisat. Tulisin oikein mielellä. Tästä tuli aika hyvä into siihen kilpasyömiseen taas. Ei mulla paljon muuta. Oli tosi kiva, harmi kun rupesi satamaan vettä. Mutta toivottavasti nähdään samassa paikassa ensi vuonna. Se on moikka!